Vuoroon mielenkiintoinen yhdysvaltalaispari Madison Chock, Ivan Bates. Mielenkiintoisen tästä tekee se, että tämä on heidän ensimmäinen yhteinen kilpailunsa. Ivan luisteli aiemmin Emily Samuelsonin kanssa, oli MM-kisossa parhaimmillaan 9. ja Madison puolestaan Greg Zuerleinin kanssa. Ja niin ikään tuokin pari vielä viime vuonna MM-jäällä 9. Ja nyt sitten heidän ensimmäinen yhteinen kilpailunsa, jossa he ovat lyhyttanssin jälkeen lupaavasti kolmantena. Näin yhdysvaltalaispari Madison Chock, Ivan Bates. Ensimmäinen yhteinen kilpailu on siis takana ja odotukset varmasti korkealla talven arvokisojakin ajatellen. He tietysti hakevat tiukasti paikkaa maailmanmestaruuskisoihin. MM-kisat haluistellaan maaliskuulla Nitsassa ja nuokin kisat sitten aikanaan näkyvät Ylen kanavilla. Tämä vapaatanssi oli todella upeasti laadittu, mahtava koreografia sanoisin. Tähän Chopinin
maisesti soitettuun musiikkiin, Chopinin musiikkia siis tällaisena jazz-versiona, jossa jokainen askelkäännös ja jokainen otteen vaihto, liukuilmaisu oli musiikkiin sovitettu täydellisesti. Aivan erityisen vaikea tulkittavaksi, josta he selvisivät loistavasti. Sitten katsotaan, onko tuomaristo samaa mieltä kuin me täällä yläparvella. Ja kyllä he ovat ainakin siinä suhteessa, että yhdysvaltalaispari menee tässä vaiheessa kilpailun kakkoseksi. Saavat vapaatanssista lähes 83 pinnaa. Toki ero johtavaan Kanadan pariin on aika huima. Se on lähes 35 pinnaa, mutta sijoitus tässä vaiheessa kuitenkin toinen.